Irti musta senkin paskalaite. Mantu! Mantu! Taas vitusti se CS pelää. Spekkeryy. Eiks se ollu alla? Ammoin se. Kuka? Ai toi, se, joo se oli tuolla. Se oli jossain täällä. Heavens. Okei, tää ei vituskaan mantu. Tää on ihan vitu huono. Se pelas tosi hyvin aikaisemmin. Keni pelas? Voi jännittää, kaikki näki. Niin voi olla. Se on CS Pro pelaaja. Ei se voi jännittää. Se pelaa Majors, mistä on miljoonia. Joo, se otti se. Tätä toinen ei osunut. Mä sekin pitänyt kävellä. Jep, mä sekin pitänyt kävellä. Fair winds, tight corners. Time to show off, Jet. Haluatko katsoa? Okei, sä menit sinne. Sitten mä voin laittaa tämän. En kuole uudestaan tähän samaan kohtaan. Se oli hyvä idea. Mitä? Mä painan ihan vähän. Okei, näin. Mini, joku kun täällä kakkeläkeli kulaa koko. Se vaan puski läpi. Mä olin kuulevinen, että tuli ääni, mulle tuli keko. Jätti midis. Oh, mitä vittua? One enemy remaining. Free bike down mid. Last player standing. Se on B. Se on Bell. Tää kerran sä kävelit. Sä opit sun virheestä. Yeah. Let's bring it back. I'm out of here. Go, go, go. Ne ei vieläkään mennyt alle. Nyt kun ne hävisi, ehkä ne menee alle. Ehkä. Sen ei ole vieläkään mennyt alle. Pelattu kaksi kierrosta. Eikö, siihen pitää jättää sellainen rako, että siitä pystyy itse kurttiin. What? Aaaa. Mä en tiedä, mistä rakoissa sä puhut. Mä en... Beeping. Piippailu ei oo mun vahva. Älä! Ok, meni sitten. No en tajunnut, että se meni tuolla. Ylipäätään ei kannata lähteä pussaa. Me puolustetaan. I know exactly where you are. Niin kuin se kun me puolustaa, me ei tarvitse lähteä pussaa. Niin kuin me, aika on meidän puolella. Last player standing. I know. So you do that every time though. I know. Se on kivempaa pushaa. Aina tää Cypher pääsee näin. In hell. Yksi vai yksi tilanteisiin. Siis.
Miks se ei kato tohon? Sä pomut siitä. Nyt se ei kato siihen. Fine, I admit it. That was nice. Se wallhackit ei toiminut. Go, go, go! Tämä on vaan maana, Sami. Voi säästä vähän enemmän rahaa. Aika hiljainen. Jep, aika hiljainen. Miten se aalo jotain? Mitisen kyberien knifeensä kanssa. Fuck, that's it. Toxin screen down. One down. Kolme yhdeksän. Niin mä en päässyt näin sit mihinkään. No oli heitä nyt. Aa, se olikin toi. No, sai tietty. Kulman takana. Ruuteks ammu? Se ammui kuin kolme kutia ruuteks. Se kuinka monta kerran se oikein ampui sua pistoa, niin eikö ampui sitä? En mä tiiä, ei se sanonut se näki se on sanonut. Mä ei se oo mitään veriä, sä et nähnyt myöskään sitä. Mä en pidä tästä puolustelisista. Joo, ja midis ainakin antaa tuli taistelu. Jet ja heal on B:llä. Spike planted. I know exactly. Vai saatu. Miten ne aina osuu noin saatu? Päähän. Liikaa juttuja yhdellä kertaa. Okay, we know the informaatio. Vihollinen täällä ja pommi tuolla ja pöllö täällä ja fareja. Toi juttuja. Ryhdy snipaa. Kyllä varmaan tuolla. Ai vittu midi. Sä et siis laittaa sitä vuolliseen midi. En niin, mä laitan sen tänne. Joo, kun se täällä joku ottaa orbi. Tää oli jo kaks saitin. What the fuck? Just nyt joku muuten on ultilla. Mä tiedän. Mä olin niin hyvin, mutta niitä oli kaksi tyyppiä ja mä oonkin päänyt ihan superhuonosti. Mä pitää vähän step upaa mun game. Mä pantaan pakkapaikka.
Joku voi mennä sitten. Joku, no kun mä haarottelen tää. Joku voisi mennä midiin. Oli kaksi ainakin alla. Midis osake. 122 Sagein, 52 KO:n ja 13 chattiin. Kaikki midis. Joo, ne tulee vissiin B:lle. Ei, A:lla oli kaksi. No niin, oli myöskin B:llä. Leini lähti tonne viemäriin. Ai vittu mä missään. Vittu ei oo kun on mies Pavnista. On niin varmasti ne muut on siellä. Säikähdin. No meni vielä. Aaskin Saipperi on elossa. Totta kai se on elossa. Spike planted. Vittu. Lähtee yrittää ulttaa, jos sä haluat. Oppi. Ei kannat turkit ole, et sä et näe silleen, et sä oot siinä rajoilla, jos sulla oppi. Tai ylipäätään sä edes. Silleen, että sä et just täysin näe, niin se varmasti näkee sut. No nyt ne johtaa. Mä voin sulkea tää B-saitin, jos mä jäin eloon. Let's go! Toxins going up! Ok, mitä vittua? Toxin screen down. On vissi hard. Hard A. Hyvä. Spike down mid. Spike on siellä, mä tuun auttaa sinne. Never mind. Last player. Mitä toi ties? Mut mä tapoin täydellinen ajatus. Chatin. Spike planted. Mitä vittu? Ai vittu mä olen paskaa. Aa, vituttaa. Huolet jo pelaan. I'm gonna take one step past this place. Go, go, go! Lähes yhdessä. Toi tappa kaksi midistä. Aa. Jep, syyveris yks. Syyveris yks. Sitä taitaa oppi tai joku. Nimittäin kurkki. Vittu. Syyveris oli Cyper. Ei miten sulkee toi syyveri, ettei ne pääse B:lle. No siihen tehty 70. Joo, mä veikkaan, että lähtee B:lle sitä syyveriä. Spike is safe. Ah, okei. Okay. One enemy remaining. Saitin. Kuttu tappo! En tehnyt mitään. En ole tehnyt mitään viimeiseen vittu 9 roundiin. Mä voin okei. Mä olisin voinut ostaa, että mä teen muutenkaan yhtään vittu mitään.
Mä suullen tää vitu tää vitu B-mainin vaan tästä. Mua ei kiinnosta, mä enää saa kuitenkaan uutta. Video on kans kiva tätä. Hei vittu, se näki mut, mä näin. Mä laitoin sen tonne mainiin, se ultiin. Se ei mene reunaan, koska mä olin reunaan, eli mä en nähnyt mitään. Niinku, niin kuin, silleen, mulla oli vaan vihreä ruutu. Väärä nappaa. Voi vittu, paska laite! Mikä laite? Tuon noin vitun paskat! Ja se laittaa seiniin. Apuke. No kun en mä ehtinyt huomaa, kun mä juoksin. Miksei se täytä kaikki niinku seinään asti noita? A day working the farm would do these fellas good. Mä oon vittu 4 tahvaa. Mulla on 2. Meni hyvin menee. On muutenkin tämmönen hyökkäysjoukkue. Joo. Hän ei jokin hyökkäysjoukkue. Mä en osu vittu mihinkään. Ainakin Keija. Cyberin kamera on jossain siinä. Tai ehkä se on itse asiassa syyrissä. Joo, Aalto kuuluu hirveästi juoksuääniä. Oh fuck. Ups. Ei se mitään, siis oma moka, mutta... Aika niin blindasi onko. Voin katsoa syvyn verran, jos ne ei pussaa sieltä. Pussaaks ne? Sage Wallast on niinku takaa. One down. One enemy remaining. Spike down A. Flawless. Okay. Kiva. Hyvä, että... Olen onnellinen, että ostin tämän opin. No point saving. Ostan abilityn. Ostan vittu sheriffin, koska vittu why not. Eiku en ostakaan sheriffiä. Ostan vittu... Tässä on sua sheriffi. No eiku mä ostan vandalin. Ei mua kiinnosta. Oho. No ei mun pitikin tää. Ei vaan jos ruusuta. Perus piilovandal. Kuolin, koska en ole ihan vitun huono. Ah, voi vittu! Mun G-hu on väärä. Tää koko ajan vittu yrittää no-scopea tää manto. Kiva kun toi KO vaan tappaa. Niin, se on fucking frenzied. Yes. Makes one for your soul. Get out of my way! Hawk out! Blinded! Last player standing. Nyt mulla on oikea asetus. Switching sides. Mä nyt osuisin johonkin. Mihin mennään? Vaikka B:lle. Pitää kokeilla sitä ton ylivuolaamista ton... Kun näin. Nuksen. Kuka? Sinä. Mulla ei oo huoliin. Okei, no ei sit tarvitse. Mä voin kokeilla haluan... sit kun mulla on. Joo, sä voit jäädä tähän nimittäin ja sit sä voit huolaa. Mä haluan nähdä niinku, et tuleeko sit mistä yli. Se meni? Se menee niinku yli. Että tavallaan jos suuntaat sen tonne taivaaseen, niin sit se todennäköisesti sen pitää, tai siis sen pitäis mennä tonne yli. Ai niinku silleen, että sit tuolta heavenistä ei näe, tai mikään onkaan. En mä usko, että se siihen. Kortsu. Vasemmalle. Spike down mid.
Aha. Oh, spike down niin. Aha. No se menikin sinne sitten. Toxin screen down. Enemy B. Vittu se. Miks tää on ainoa peli, missä hyppy ei cancella crouchiin? Vitu rasittavaa. On 4. Ingatkaa mulle spaikki. Mä se oli hieno. Melkein. Hullu ase. Tää otan tuon vaikka. Okei, hyvä. Mä voin tehdä tän saman. Switch it up, just for fun. Mä laitoin sen siitä, mut en mä tiedä mitä se kyllä tapahtuu. Pitäisköhän se ottaa vielä? Ai. Voi vittu. Kun se näki me, että mitä kauemmin sä oot siinä, niin sitä enemmän se on vaan niin heille eduksi. Joo. Musta tietää, missä sä oot. Mutta mä tiedän, että sä tietää, missä mä oon. No se näki meidät kaikki. Se tappoi muuten, sä oot mun takana. Last player standing. Oh my god. Miks mä piti pelata tää yks peliä? For the fun and giggles. Kikeleiden vuoksi. Oho, mä laitan sen vaikka nyt jo. Mulle on armori. Se on koska pelaa niin vitun huonosti. Mennäs perusjuttuja enää. Awkward position. Mä voin ostaa, jos joku tarvitsee. Mä voin ottaa keko sunkin taas ja laitetta mun spektra, sit teet enemmän tää fantomilla kuin minä. Minä. Push. Let's go. Totta kai. Mä asuin siihen 80. Niin on. Ei ku... Fade.
Siinä on. Se ei kattonu siihen. Se voi puukon kanssa. As much as this world hurt me, it's mine. And I will kill to defend it. Oho. Edes yksi decent round. Kiitos. Jep. Toxins going up. Face your fear. Spike down B. Tuo on näitä yksi veikkäsiä. Joo. Jotenkin se tiesi, että mä oon siinä. Se Fadi otti 3-1. Se Fadi otti 3-1 veikkäsiä. Se voitti kaikki. Koska why not? Okei. Ja 4-1 veikkäsiä. Koska kukaan ei voita sitä. Ollaanko silleen, että mä käytän näitä mun abilityjä nyt ja sitten ei vaan stormata sinne ennen kuin mä oon käynyt. Okay. Mennään vaan. Mä otan eikä sen koiran ja sitten sen jälkeen mä voin blindaan. Mä en käytän mitään tällä kertaa. Mä oon käyttää vaikka. Näin. Voin mä seittää mennä sen juoksu suoraan sinne. Ei kannata, se helmä häiritsee. En mä tiedä. Miten se häiritsee? En mä tiedä. Mä en nähnyt mitään. No, meillä ei vallii tänne. Ei niin. Tai mitään suojaa. No, ei sit varmaan mennä. Mä se juoksytty. I know. Enough. Oha, tää cypheri toimii silti. Jep. Se vittu kuoli. One enemy remaining. Ja seuraa tuota cabbagea. Tuota, mennään alle. Oho. Voi tuottaa toi 3v1 tuohon, mutta ok. Tattadattadatta. Way to go. Go, go, go. Mulla on varakoira. Isolate and exterminate. Mä oon tullut vähän myöhässä. Reloading. Toxins going up. Cutting their vision. Toxinit ihan just. Enemy spotted. Blinded. You're not.
Jetti sai tilaa. 13 cypheri. Se on tuolla towerissa. Reloading. Let's go ulta. One enemy remaining. Heidän on ollut B-pelaaja. Tuli viimeksi meidän spawnista. Team Ace. Butchaboo. Poor thing. Ruusu, bottom fracker club. Yeah. Onko sulla koira? Mä voin laittaa tän vallin näissä käytössä. Sekin ei oo kulutti mun koira. Mä en vissi ikätä mun välillä. Laita 2 sekunnin päästä. Okei, on toli lähellä. Miten se näki mut? Ai. Hyvä ampu smokeen läpi. Joo, se osui myös mukuksissa samalla vittu. Mulla jäi vaan 4 elkkoa. Oli kiva. Jep. Cypher oli jossain, mä en tiedä. Found shit. Vaan se hiilasti. Heti loppi. Spike planted. Pull cats. Face your fear. Oi, hyöritys. Katsotaan Ruusu, kummaa meillä on. Pienempi ACS, se voittaa. Defenders win. Ja. Olen minä. Olet sinä. Hei, puli hei. Hei.